No niin, tervetuloa kaikille ensimmäiseen pelikasvatuksen kesäpäivään tänne aurinkoiseen Kotkaan. Mun nimi on Tommi Tossavainen ja mä työskentelen kansallisessa audiovisuaalisessa instituutissa mediakasvatuksen suunnitteluna. Ja mä toimin tässä kesäpäivässä semmoisena sisäänheittäjänä ja tarvittaessa ulosheittäjänä. Meillä on tosi tämmöinen tiivis aikataulu, 14-15 puheenvuoroa. Ja niiden välissä ei pidetä kuin muutama taukopäivän aikana. Jos et pysty katsomaan koko päivää, älä huoli. Kaikki esitykset tallennetaan ja niihin hankitaan tekstitykset ja ne julkaistaan sitten tuossa syksyn alussa, niin niitä voi katsella sitten uudestaan ja uudestaan. Meillä on tänään pitkä ohjelma ja mä varasin itselleni vain 10 minuuttia, joten aloitetaan sillä, että mä kerron vähän taustotan, annan kontekstia siihen, että mistä suomalaisessa pelikasvatuksessa on kyse. Ja jos haluatte osallistua keskusteluun, niin mä suosittelen tekemään sen tuolla meidän Discord-palvelimella, pelikasvattajien verkoston Discord-palvelimella, Twitterissä ja sosiaalisessa mediassa tunnisteella pelikasvatus. Ja sitten siellä, missä tätä striimiä katselet. Tätä striimataan useampaan eri kanavaan, ja me saadaan todennäköisesti kaikki viestit, mitä saatte, niin tänne myös samaaikaisesti sitten puhujille katsottavaksi, jos viestittelette niiden striimipalveluiden kautta. Mutta mennään itse asiaan, ja katsotaan vähän, että miten suomalainen pelikasvatus on tässä. Saatte tämmöisen lyhyen pelikasvatuksen historian Suomessa vuodesta 2009 vuoteen 2023. Vuonna 2009 mä olin mukana kirjoittamassa tämmöistä digitaaliset pelit pähkinänkuoressa -selvitystä, mikä tehtiin erityisesti liikenne- ja viestintäministeriölle. 2000-luvun alusta lasten ja nuorten pelaaminen oli selkeästi ollut sen verran kasvossa, että se alkoi kiinnittää huomiota ja tarvittiin tietoa siitä, että mistä tässä nyt on kyse tässä digitaalisen pelaamisen suosion kasvussa. Ja samana vuonna tehtiin myös ensimmäinen eduskuntapaperi, missä mainittiin sana pelikasvatus. Jyrki Kasvi oli siellä aktiivisena toimijana tätä edistämässä. Ja 2019 oli myös ensimmäisen pelaajabarometrin julkistamista tai ajankohta, ja tämä pelaajabarometrihän on pelikasvattajille ollut tämmöinen hyvin perusteos, minkä julkaisua odotetaan joka toinen vuosi, ja se on semmoinen, millä me ollaan myös paljon perusteltu sitä meidän työn tärkeyttä. 2011 vietettiin Suomessa ensimmäistä kertaa tämmöistä kansallista pelipäivää. Silloin tämä pelipäivä oli valtion elokuvatarkastamon koordinoima, suomalaiset kirjastot oli jo aikaisemmin osallistuneet pohjoismaiseen pelipäivään, mutta kansallisella tasolla myöhemmin peliviikko niin aloitti toimintansa tämmöisenä koordinoituna hankkeena, jonka tavoitteena oli lisätä kasvattajien tuntemusta pelaamisesta. Ja nyt yli 10 vuotta peliviikkoa on jo vietetty. Alussa fokuksessa oli suomalaiset kirjastot erityisesti. Pelikulttuuri, varsinkin nuorten pelikulttuuri, on ollut, kuten muutkin nuorisokulttuurit, niin usein se, miten kasvattajat ja aikuiset siihen kiinnittää huomiota, niin ongelmien kautta, ja myös THL julkaisi tämmöisen ongelmalliseen pelaamiseen liittyvän aineiston, millä kasvattajien ymmärrystä digitaalisesta pelikulttuurista nimenomaan ongelmapelaamisen kautta lisättiin. 2012 valtion elokuvatarkastamosta tuli mediakasvatus- ja kuvaohjelmakeskus, jolloin aiemmin suositukset digitaalisissa peleissä muuttu elokuvien ja televisio-ohjelmien kaltaisiksi sitoviksi. Eli kun meni kauppaan, niin enää ei peliä pystynytkään ostamaan, ellei siihen ollut riittävästi ikää. Ja tämä on nyt sitten jonkun verran aiheuttanut polemiikkia, johon palataan kohta tuossa myöhemmin. Mediakasvatus- ja kuvaohjelmakeskus teki myös selvityksen erityisesti pienten lasten median käyttöön liittyvistä kysymyksistä, että pelaajabarometrihän aloittaa sen datan keräämisen vasta 15 ikävuodesta, ja tässä mediakyselyssä selvitettiin nimenomaan pienten lasten median käyttöä, ja siellä oli myös pelaaminen mukana
Ja nämä luvut, mitä täältä tuli, erityisesti kouluikäisten kohdalta, oli niin isot, että ne vähän herätteli kasvattajia siihen, että pelaaminen on selkeästi muuttumassa todella merkittäväksi, erityisesti lapsilla ja nuorilla, ja siihen tarvitsee kiinnittää aikaa ja huomiota. Niinpä samana vuonna uunituoreen EHYT ry:n aloitteesta Inka Silvennoinen kokosi koolle nuorten pelaamisen parissa työskentelevien verkoston, joka kokoontui tuolla Mäkelän rinteen uimahallilla, ja siellä keskusteltiin siitä, että mitäs tälle digitaaliselle pelaamiselle voitaisiin yhdessä tehdä. Ja yksi ensimmäisistä asioista, mitä verkostossa tehtiin, oli tämmöinen tiivis perusteos kasvattajille, pelikasvattajan käsikirja, joka on tällä hetkellä, sitä on ladattu yli 200 000, se on Suomen ladatuin e-kirja, todennäköisesti siitä syystä se, että se on ilmainen, mutta myös tietysti hyvin rautaista sisältöä. Pelikasvattajien verkosto päätettiin äänestyksellä, myös Inkan verkosto oli työn alla, ja 2013 saatiin lisää työkaluja siihen, että opetus- ja kulttuuriministeriössä päätettiin, että tämä digitaaliseen pelaamiseen liittyvä mediakasvatus on tärkeä aihe, ja tämä antoi semmoisen oikeutuksen esimerkiksi nuorisotoimessa ja muualla tehdä enemmän pelaamiseen keskittyvää sisältöä. Keskityttiin siihen, että mitä pelaaminen tarkoittaa nuorille ja myös aikuisille. 2014 tapahtui se, että kun pelikasvatusta oltiin ensin mietitty yhdessä, että mitä se on yleisellä tasolla, niin sitten tehtiin spesifimpiä suunnitelmia siihen, että no mitä tämä tarkoittaa erityisesti nuorisotyössä, mitä tämä tarkoittaa museoiden pelikasvatuksessa, mitä tämä tarkoittaa kirjastossa. Ja 2014 palkittiin myös vuoden ensimmäinen pelikasvattaja, joka oli Yleisradio, koska ne oli alkanut näyttämään elektronista urheilua prime timeissa. Kiitos siitä Yleisradiolle. 2015 tämä suosittu käsikirja käännettiin myös englanniksi, ja siinä vaiheessa me huomattiin, että selkeästi Suomi oli vähän edellä näissä asioissa, että se kansainvälinen kiinnostus pelikasvatukselle on oikeastaan vasta nyt heräilemässä, että me tehdään paljon yhteistyötä kansainvälisissä verkostoissa, ja pelaaminen ei ole esimerkiksi mediakasvatuksen ja tietoturvan ammattilaisten niin kuin keskiössä vielä, tai nyt alkaa olla. 2015 tehtiin myös historiallista yhteistyötä Ylen kanssa, että kansallisen pelipäivän sisältöjä lähetettiin suoraan Yle Areenaan, ja nythän Yle on tosi aktiivinen sen suhteen, että ne tekee paljon pelisisältöä. Ropelivet tehdään nyt jo onko viidettä kertaa seuraavaksi, ja nämä on saanut satoja tuhansia katsojia, nämä Ropelive-lähetykset. 2016 myös ikäihmiset huomioitiin entistä paremmin. Meillä on toimijoita, jotka on ikäihmisten kanssa ei tietysti hirveästi tarvitse ikärajakysymyksiä pohtia, ja myös Pokemon Go, joka pyyhkäisi maailman yli suosiollaan, niin nosti pelaamisen julkiseen keskusteluun, ja samana vuonna myös pelipäivästä tuli virallisesti peliviikko. Seuraavana vuonna pelikasvattajia nähtiin eri messuilla, meillä oli aktiivista keskustelua Game Expossa ja Edukassa, ja verkostotoimi oli hyvin säännöllistä. Kuitenkin pelikulttuurissa oli tapahtunut jo niin paljon muutoksia, että jouduttiin kirjoittamaan uusi versio pelikasvattajan käsikirjasta. Verkosto oli jo monimuotoistunut sen verran sinä aikana, että jouduttiin kuitenkin tekemään tämmöinen artikkelimuotoinen. Enää ei pystytty tekemään semmoista yhtä teosta, vaan siinä oltiin jo niin moniäänisessä teoksessa, että saatiin kaikki näkökulmat huomioitua, niin se tehtiin tämmöisenä artikkelimuotoisena. Tätä jaettiin satoihin kirjastoihin, ja sitä painettiin tuhansia kappaleita, ja se löytyy myös ruotsin kielellä pelikasvatus.fi-osoitteesta. 2019 peliviikko oli Pohjoismaiden suurin pelitapahtuma. Me arvioitiin, että 20-30 000 ihmistä osallistui paikallisiin tapahtumiin, josta tietysti pelikasvattajien verkosto on ollut se aktiivisin promoottori tälle toiminnalle. 2020 saatiin ensimmäinen väitöskirja. Mikko Meriläinen
lanseerasi pelisivistyksen käsitteen. Ja samana vuonna sitten pandemia keskeytti pelikasvattajien verkoston säännölliset kokoontumiset, mutta onneksi internetin kautta meillä on tullut tosi paljon toimintaa, pelitoimintaa verkon välityksellä nuorille. 21 keskusteltiin aika tiiviisti pelien ikärajoista, ja KAVin tarkennettu tulkinta esti ikärajajouston käytön noissa peliryhmissä, ja nyt sitten huhtikuun lopulla on julkaistu selvitys, missä me esitetään tämmöisiä parannuksia kuvaohjelmalakiin. Aikataulusta ei tiedä, mikä se on se, millä ajalla kuvaohjelmalakia uudistetaan, mutta se on tulossa. Viime vuonna otettiin myös kantaa yllätyslaatikoihin ja pelikasvatukselle lanseerattiin ikioma uusi uutiskirje. Eli jos ette ole vielä tilanneet, niin ottakaa pelikasvatus.fi kautta uutiskirja osoitteeksi, niin saatte suoraan sähköpostiin tuoretta tutkimusta ja ajankohtaisia uutisia. Mistä tullaan tähän hetkeen? Nyt meillä on pelikasvattajien verkostossa Facebookissa 2500 jäsentä melkein. Löytyy myös Discord-palvelin, mihin mä suosittelen, että suuntaatte, koska siellä on nyt jo tosi aktiivista keskustelua tästä tapahtumasta. Ja ollaan pelikasvatuksen kesäpäivissä. Meillä on tänään tosi upea kattausohjelmaa. Aloitetaan, päästetään seuraavaksi tuolta Pohjoisen Keski-Suomen ammattiopistosta ihmisiä kertomaan. Ja pelikasvatus alkaa hakemaan ammatillisia muotoja, mikä on aivan loistavaa. Sen jälkeen katsotaan vähän tarinallista pelikasvatusta. Iltapäivällä katsotaan pelikasvatuksen uusia tuulia. Ja sitten mietitään pelikulttuurin yhdenvertaisuutta hyvin laajasti. Pelikasvattajat kokoontuvat myös Oulussa tänä perjantaina Vektorama-tapahtuman yhteydessä. Jos te haluat tavata muita pelikasvattajia Keski-Pohjois-Suomesta, niin ei muuta kuin tonne osoitteeseen ja ilmoittautumaan. Vielä huomiseen saakka pystyy ilmoittautumaan. Ja tavataan siellä ja keskustellaan sitten siitä, että mitä pelikasvatus tänään ja tulevaisuudessa on.